Simon taikakoulu, terve! Osa 71 alkaa. Ja nyt poiketen tavallisesta tehdäänkin taikatemppuja ei kotoa löytyvillä välineillä, sillä Simolta on ilmestynyt uusi taikaboksi vähän isommille lapsille, yli 8-vuotiaille. Ja se todellakin tarkoittaa sitä, sillä temput ovat vaativampia, vaikeampia, mutta myös näyttävämpiä ja ihmeellisempiä. Katsos vaikka tätä. Seteli rutataan tähän ja otetaan pieni taikasauva. Pieni. Tämähän näyttää aika isolta stussilta. Ja katsokaa, se jää magneettiko. Katsokaa. Ei. Jokeripokeripoks. Leijuu ilmassa. Ja katsokaa, se laskeutuu ja jokeripokeripoks. Voit välittömästi katsoa ja tarkastaa sen. Seteli voi antaa takaisin, no, vaikka tarkistettavaksi. Siis täältä löytyy täältä boksista tällainen taikatemppu, jota en paljasta kyllä nyt. Mutta tämän seuraavan voin paljastaakin, joka myöskin löytyy. Tuossa se on valo. Nää on makean näköistä. Maistuukohan se makealta? Ei kannata syödä valoja. Hei, se on siinä. Hieno valo. Heitetään se. Sai kiinni. Laitetaan se vaikka taskuun näin. Hei, tuossa toinen. Ilmassa. Jee, taskuun. Tuosta. Taikavaloja. Hei, jos se onkin korvavalo. Hei, se menee suoraan pään läpi. Tai vatsan läpi. Hei. Tällä tavalla voi kerätä valoja taskut täyteen. Ja vaikka, niin kuin minä teen soussa, että kerään lapsilta korvan takaa valoja. Tai sitten voi tehdä näin. Jaetaan kahteen osaan ja ne ovat kadonneet. Jos joku sai kiinni, laittakaa ne taskuun. Tämä hieno temppu löytyy siis täältä uudesta taikaboksista nimeltään Taikasormit. Meillä on siis, sitten on aloittelijoille on oma boksi. Näitä siis löytyy, aloittelijaboksia löytyy yleensä Prismoista. Tätä löytyy Citymarketeista ja sitten on vielä se ilmapalloboksikin, josta sitten seuraavalla kerralla, mutta täällä on siis ohjeet. Täällä on 10 temppuun ainakin, vaikka vielä enempikin ohjeet, mutta ei ole välineitä. Siis tässä on, välineet on niinku näitä, se juttu on nämä taikasormet ja ne on siis täällä mukana. Ja sitten esimerkiksi tuon myöskin on välineet, avustusvälineet tuohon leijuvan seteliin ja on siellä tämmönen ulkomaan setelin kopiokin. Niin tuota, avataan tämä, niin saatte nähdä, mitä täällä on. Tai en minä kaikkia paljasta, mutta otetaan tuolta nyt vaikka tämä taikapeukalo. Minäpäs näytän sen. Siis tällaisesta taikapeukalosta on kysymys. Mä en tiedä, mä yritin päivällä kuvata paremmalla valolla, mutta mä nyt illalla sitten tuolla tekovalolla, kun toivottavasti te näette hyvin. Niin tällainen peukalo, muovinen pehmeä peukalo, jonka sisällä on LED-valo. Punainen kirkas ledi ja paristo, ja kun tästä painaa, eli sitä ei laiteta peukun etusormea, vaan peukaloon. Näin, valo syttyy. Ja tämä on tietenkin, tämä on aika niin kuin juniorikoko, eli niin kuin tässä sanotaan, plus 8 vuotta, ja tämmöiselle isolle miehelle tämä on jo siinä ja siinä, että yltääkö painaa sitä, mutta voi tehdä pienen trimmauksen. Voi napsauttaa siitä saksilla ihan pienen palasen pois, niin kuin minä tässä tein jo yhteen, testasin sitä, tuon verran lyheni, ihan vaan niin kuin 0,5 senttiä, niin silloin yltää paremmin se peukku tuonne. Sehän on tietenkin vähän pitempi, että näin sitä ei kannata kovin esitellä, että onpas pitkät sormet, vaan aina niin kuin yleisömpään eteenpäin aina näin nämä peukut. Okei, käydään läpi tuo rutiini. Eli tässä on sit, sillä voi tehdä, siis näillä voi tehdä keksiä mitä vaan. Sä voit miettiä kaikkia juttuja uusia, vaikka semmoisen, että hei, otetaanpas tuosta ilmasta ja hei, se menikin ilmapallon sisään.
otetaan se ilmapallon sisästä. Se menee taas ilmapallon sisälle. Ja tällä voi tehdä keksiä mitä vaan. Hei, mutta nyt, elikkä siis, tässä oli vaan siis tämmönen pikkuinen vesi-ilmapallo, jota voi käyttää apuna. Elikkä, nämä laitetaan siis peukkuihin. Näin. Ja aina niinku kohti suoraan näytetään, silloin, ja tietenkin vähän hämärissä on aina parempi, koska se valo silloin erottuu paremmin ja näkyy, niin kuin mäkin soussa tein sen siellä aika lailla pimeässä ihan itse asiassa. Täällä on hyvä mennä vaikka discoon, kun vaan jee, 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 du, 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 tja, tja, mutta siis ainoastaan etusormi, siis ei vaan keskisormi oikeastaan mulla. Kyllä se onnistuu etusormallakin, mutta keskisormi sytyttää ja kun päästät irti, se sammuu. Ja sitten se on vaan ajoitusta, että kun otat sen ja vaihdat vaikka toiseen käteen, niin samalla päästät oikealla kädellä etusormen irti ja vasemman käden etusormi painaa. Niin se vaihtaa kättä. Tai vaikka heität näin, otettiinko kiinni. Ja sehän on hyvä, jos on kaverilla kanssa, niin voi ottaa, voi, että hei, jos tuutte showhun, niin meillä muuten show on Kauhajoella huomenna 7.11. eli marraskuuta 2018 vuosi on siis niin lukion sali Kauhajoki, kello 18 jokeripokeripoksi. Jos jollakin on nämä, niin mä voin heittää sulle, niin sä voit heittää mulle takaisin tämmöiseen. Voi kaverin kanssa myöskin heitellä näitä. Ja torstaina 8.11. Parkano, Kuttikallion päiväkodin sali, kello 18 myöskin kuudelta, siis ylihuomenna myöskin jokeripokeripoksi. Koko perheen taikasou, hauskaa siis kaiken ikäisille. Ja muun muassa nämä sormet tehdään siellä. Simon taikasormet. Hei, tässä hyvä temppu, huippuhieno temppu ja hauska juttu. Niin treenaa kuitenkin aina temput hyvin. Ja täällä on tosiaan täällä on ajatusten lukujuttuja, vähän niin kuin numerotemppuja. Vähän isommille lapsille riittää ihmeellistä. Ja myöskin ihme vesitempun, jota en ala edes esittää nyt tässä. Eli otetaan korkki pois ja käännetään pullo ylös alasin. Ja kun otetaan käsi irti, niin vesi pysyy pullossa. Mutta hei, jaa tämä kavereille ja tilaa kanava itsellesi, jos ei sulla sitä vielä ole. Hei hei, nähdään taas, moi moi!